Tampereen yliopiston alakuppilassa. Minä olen Sinikka Torkkala, mä olen Tampereen yliopiston pääluottamusmies ja Vasemmistoliiton valtuutettu. Tässä on kanssani myöskin Milka Hanhela. Hän on Vasemmistoliiton valtuutettu ja Tampereen yliopiston ylioppilaskunnan TAMYn aktiivi. Mä olen tässä tänään juuri sen takia, että juuri tuolla on päättynyt kokous, jossa oli runsaasti väkeä, ehkä 140 ihmistä, yliopiston työntekijöitä ja opiskelijoita, jotka oli kaikki tyrmistyneitä niistä aikeista, joilla aiotaan murentaa Tampereen yliopiston itsehallinto. Kysymähän on siitä, että tässä Tampere kolmoseksi tuotussa korkeakouluprosessissa on nyt viime lauantaina esitetty johtosääntö, joka käytännössä tarkoittaisi sitä, että yliopistoa, tulevaa Tampereen yliopistoa, tulisi johtamaan yliopiston ulkopuoliset henkilöt. Ja tämä on se asia, joka ei kyllä käy. Se on myöskin lainvastaista, koska yliopistolaki takaa yliopistolle itsehallinnon ja tieteen ja opetuksen vapaus on myöskin perustuslaissa. Onkin kiinnostavaa, että mikä olisi tässä Tampereen kaupungin kanta. Tällaisenkö demokratiakaappauksessa kaupunki haluaa olla mukana? Mä sanoisin, että tässä vielä niin tuota laillisuuspointti ja isompi ongelma on se periaatteellinen kysymys siitä, että niin mikä on oikeasti yliopiston tehtävä tässä yhteiskunnassa. Ja siitä on nimenomaan tämä yliopisto, tässä tämä perustuslaki ja yliopistolaki niin pyrkii takaamaan sen tutkimuksen opetuksen vapaan ja yliopiston itsehallinnon nimenomaan sen takia, että se on se, mikä takaa sen riippumattoman tieteen. Kaikista tavallaan siis sivistyksen myöskin, mikä mun mielestä on erittäin tärkeää tässä. Niin kuin ei mennä pelkästään tämä managerialismia ja niin kuin tulostavoitteet edellä, vaan keskitytään siihen, mikä on yliopistojen tehtävä ihan oikeasti. Niin, voi myöskin ajatella niin, että ajatella asiaa tavallisten veronmaksajien näkökulmasta. Että ollaanko me todellakin sitä mieltä, että veronmaksajien rahoilla voidaan ylläpitää instituutiota, yliopiston tapaista laitosta, jota johdetaan epädemokraattisesti. Enpä usko, että suurin osa meistä kansalaisista olisi sitä mieltä.